kiitos kutsusta. Aloitetaan pari sanaa tuolta ministeriön suunnasta. Tämä tulee olemaan ehkä semmoinen enemmänkin yleiskatsaus ja korkean tason näkymä tähän kenttään. Ehkä ei niinkään ehkä sitten paljasta, miten näitä tiettyjä palveluita käytetään ja mitä hyötyä niistä on, mutta semmoinen yleiskatsaus, mitä me teemme. Ja aloitetaan täällä ATT-hankkeen taustoilla. Meillähän on Suomessa tämmöinen korkean tason ATT-hanke, jossa ollaan mukana siis tavallaan siis kansainvälisessä muutoksessa, ja me halutaan olla mukana siinä, ja sen takia meillä on tämmöinen tiedepolitiikan kulmakivihanke, jossa edistetään tätä myös kansallisesti. Jotta me ollaan tässä kansainvälisessä eturintamassa, niin me tarvitaan tämmöistä laajapohjaista verkostomaista yhteistyötä, ja tänään tämä on paras esimerkki juuri siitä, kuinka tätä asiaa edistetään. Ja hankkeen aikana tietenkin on tarkoitus hinnata Suomi yhdeksi johtavista maista tieteen tutkimuksen avoimuudessa, ja se on se tavoite, mitä meillä on asetettu, ja hanke on noin puolivälissä ylittänyt sen hiljattain, etenee hyvin maalia kohti. Tämä ei ole tietenkään ensimmäinen asia, mitä on avoimessa tieteessä tehty Suomessa. Meillä on hyvät pohjat aikaisemmin ollut jo, ja jatketaan niiden pohjalta, ja sikäli se on hyvä etu meille, että ikään kuin olemme olleet tässä aikaisemminkin liikkeellä. Se, miten tämä ATT-hanke on aikaisempi, niin se on oikeastaan siinä, että tässä on semmoinen holistinen lähestyminen, ja huomioidaan kaikki tutkimuksen tuotokset, mitä siinä tutkimussyklin aikana tapahtuu, eli ei keskitytä yhteen vaikkapa avoimen julkaisuun, vaan huomioidaan ikään kuin kaikki mahdolliset tuotokset, mitä pystytään jakamaan ja hyödyntämään, ja sitä kautta ikään kuin semmoinen holistinen lähestyminen. Mutta holistinen myös siltä osin, että emme keskity vain yhteen tieteen alaan, vaan huomioimme kaikki tieteen alat, ja haluamme sikäli tarjota jokaiselle tieteen alalle myös niitä erikoispalveluita, mitä ne kenties tarvitsevat menestyäkseen. ATT-hanke etenee tämmöisen sovitun tiekartan mukaisesti, ja sitä toteutetaan niiden toimenpiteiden pohjalta, joita tähän tiekarttaan on kirjattu. Tämä tiekartan visio nojaa tämmöisiin neljään teemakoriin jossain määrin. Voidaan kenties kuvitella niin, että näistä koreista niin kaksi, jotka ovat osaamisen vahvistaminen ja kestävän infrastruktuurin ja palveluiden vahvistaminen, ovat jollain määrin perusedellytyksiä sille, että saavutetaan nämä kaksi muuta teemakoria, jotka ovat sitten tieteen laadun paraneminen ja yhteiskunnallisen vaikuttavuuden kasvattaminen. Ja siltä osin on tunnistettu toimenpiteitä, ne jakaantuu näihin teemakoreisiin, ja kullekin toimenpiteille on myös vastuutettu tekijät. Ja siellä on sitten erilaisia organisaatioita tutkimusrahoittajista korkeakouluihin ja niin poispäin. Ja seurataan sitten tämän tiekartan etenemistä vaiheistettuna sikäli, että tiedämme, olemmeko aikataulussa vai ei. Ja tänään etenkin niin puhutaan tietenkin palveluista, mutta sitten myöhemmin myös ikään kuin niiden palveluiden ehdoista, ja se ei ehkä ole niinkään tässä esityksessä se juoni. Suomessa lähestytään tämmöisiä kompleksisia IT-ratkaisuja niin arkkitehtuuriajattelulla, ja tässä on yhtä lailla tässä ATT-hankkeessa noudatettu samanlaista arkkitehtuuriajattelua, ja se auttaa tunnistamaan niitä puutteita ja toisaalta niitä päällekkäisyyksiä, mitä siellä palvelukartalla tavallaan löytyy. Arkkitehtuuriajattelu on myös synnyttänyt tämmöisen jonkinlaisen tavoitemallin meille, ja tässä on kyseessä tietekiihdyttimestä, ja tämä oikeastaan niin kuin naulaa sen ajatuksen siitä, että jos avoimuus toteutuu läpikotaisin koko tutkimussyklin joka vaiheessa, niin ikään kuin saavutetaan tilanne, jossa jokaisesta tutkimussyklin vaiheesta irtautuu uusia tutkimusaiheita, ja ne luovat omat uudet syklinsä. Ja näin ollen se, mitä tämä vaatii, niin se on tietenkin yhteentoimivuuden määrittely ja yhteisiä tietomalleja ja linkityksiä eri asioiden välillä,
Ja sitten sitä avoimuuspolitiikkaa organisaatioissa ja tutkijoilla itsellään. Ja näin tällainen ikään kuin ideaalimalli saadaan kasaan ja lopputuloksena niin tieteen tekeminen nopeutuu ja kenties myös laatu paranee. Ja ainakin parannusta nykytilanteeseen, jos ei mitään muuta. Tämän arkkitehtuurityön ohella niin on sitten tosiaan tätä työstetty myös tämmöistä niin sanottua palvelukarttaa. Ja tässä on oikeastaan niin kuvaus siitä tällä hetkellä kansallisista palveluista. Ja tästä puuttuu myös toisaalta ne kansainväliset ja organisaatioiden omat palvelut, jotka tietenkin tukevat tätä palveluvalikoimaa. Ja tämän ATT-hankkeen tämä palvelutyöryhmä niin on ikään kuin siltä osin niin, suunnittelee myös niitä puuttuvia palveluita, jotka kenties täydentävät tätä palettia ja kehittävät tätä eteenpäin myös. Ei tietenkään jämähdetä paikalleen, vaan tähdätään tulevaisuuteen ja koitetaan tunnistaa niitä tarpeita, mitä siellä löytyy. Tietenkään ATT ei pyri luomaan kaikki uudestaan. Tässä on tosiaankin mainitaan näitä olemassa olevia muita palveluita ja kielipankki muun muassa ja FST:n omat hienot palvelut. Ja ATT itsessään niin pyrkii luomaan semmoisia geneerisiä, jonkinlaisia yleispäteviä ratkaisuja, jotta kaikki hyötyisivät niistä mahdollisimman paljon. Ja niistä nimeltä mainiten, niin tutkimusaineistojen hakupalvelu ETSIN on ensimmäinen niistä. Ja ETSIN on tosiaan metadata semmoinen katalogi, jossa enemmänkin pystyy niin kuin ikään kuin katsomaan, mitä on olemassa, ja sitten sieltä linkityttynä päästä niiden aineistojen äärelle. Se ei ole itsessään datasäilytyspaikka, vaan enemmänkin se metadata-katalogi siis. Sitten on tutkimusaineistojen säilytyspalvelu IIDA, joka täytyy muistaa, että se ei ole arkaluonteisia tietoaineistoja varten, vaan enemmänkin semmoista työaikaista säilyttämistä varten. Ja jatkossa sitten IIDAsta pystytään tietenkin linkittämään aineistot myös sinne pitkäaikaissaatavuuden palveluiden piiriin. Ja näin ollen semmoisena tietynlaisena lyhyen ja keskipitkän aikavälin säilytyspalveluna. Sitten viimeisenä tietenkin on tämmöinen kuin AVAA, ehkä näistä kaikkein jännittävin ja ehkä vähiten hyödynnetty palvelu. Se on avointen aineiston julkaisualusta, jonne pystyy omia aineistoja tuomaan, mutta sen lisäksi tuomaan koodeja, jotta ikään kuin vertaiset pystyvät näkemään sen datan sisälle ja ikään kuin tekemään omia ajoja ja tulkintoja ja graafeja sen pohjalta. Lisäksi on esimerkiksi sellainen kuin tutkimusinfrastruktuuritietopankki, joka tuossa tutkimuksen valmisteluvaiheessa saattaa olla hyvä ajatus ja katsoa läpi, josko sieltä pääsee käyttämään ja löytää niitä palveluita ja niiden käyttöehdot sopivat, että pääsee niitä hyödyntämään niitä palveluita ja suunnittelemaan sitä omaa tutkimusta. Oikeastaan siinä kaikki tästä ATT-hankkeesta ja sen pohjalta tehdystä palvelutyökarttatyöstä ja arkkitehtuuriajattelusta. Tämä, niin kuin sanottu, niin tämä on sellainen verkostomainen hanke, jossa avoimet ovet, että kaikki ovat tervetulleita mukaan kontribuoimaan ja olkaa yhteydessä ja tervetuloa osallistumaan. Kiitos.